Saatana! Ai vittu! Ai saatana! Näin me ollaan menossa paintballaan. Ja kaikkea. Mä ammusaa päähän. Meillä on tultu käymään Frismas. Meillä on matkaa kohtainen Jämsä. En mä pärjää helpolla vittu. No, mitä vielä tarvii? Onko vittu kova? Tää on vittu kova. Ihan vittu kova. Mä oon vittu maailman paras vlogaaja. Tynynynny. En mä näytä mitään. Käyty just kaupas. Äijä näköjään juo jo vittu sen mehui. Mennään kohta väkkiin autolle ja kunhan noin yhdet vielä tulee tuolta ja äijä sit lähdetään ajaa Jämsän päin. Eli me ollaan kohta Jämsäs. Vielä on jonkun verran matkaa. Meillä on kaikki kamerat messissä, kaikki valmiin veli. Saakka millä fiiliksillä? 4 tunnin unilla mä ajattelin, että joko se selviää sit siellä. Hei, me päätetään tätä lisää kunhan päästään Berliin. Saavuttiin Berliinille. Trippiin. Täällä me nyt ollaan. Otetaan kamat tosta ja mennään vähän tutkiskelemaan paikkoja. Meillä on haalarit tässä. Muut on varmaan tulos. Vaihdetaan nyt haalarit nopeasti. Mennään sit kentille. Ei, mä en tullut pelleille tänään. Exactly. Mitäs sä? Mä ammusaa päähän. Mahtuuko puku? Loputkin jengistä saapuu. Oot suutari valmis? Joo, aina valmiina. Aina valmiina. Who was smoking me? Who was smoking me? Who was smoking me? Who was smoking me? Yeah. What you're seeing is advanced warfare. Shut up, clock in and load up. Ai vittu! Helpompihan se on vaan jättää GoPro jonnekin tänne. On niin se pysyy tossa. Ei oo! On vapaalla! Kyllä harmittavaa sateinen se keli. En mä tiedä vittu, mä oon yöllä nukkunut 0 tuntia. Ei muuta kuin hartipojat ääntä kohti! Anna! Anna! Jengiä tää lipaat vittu! Ai vittu! Ai vittu! Ai saatana!